Me ollaan nyt tullut tänne Zimbabween. Tää on Afrikas kuulemma. Täällä on tällaisia heimolaisiakin. Laulava kivi heimosta. Jek! Se on alpiin. Munapussi. Voin sanoa, että HPL ei tee jälkeen enää seis. Se on harmi. Ai miten niin? Tää on vähän tuntuu ilkeältä kyllä. Mä aion vetää tuossa HPL tänne semmosen maratonin verran pitkin noita ryteikkoja ja metsiä. Hei! Taas! Tule! Kyllä ne aika ripeästi juokset. Kyllä mä luulen, että niillä oli 60 molemmilla vauhtia, kun ne toista kiitti. HP tulee niinku sinko takaa mua ohi. Niin kova nyppäsuvoima. Tiedätkö mitä? No. Vähän toi nyppää lonkki. Ai saateri. Kyllä se näyttää ihan jukalta. Toinenkin näyttää ihan Hannu tätä. Tässä meillä on komppi kiinni tässä toisessa. Tää menee ihan sairaan lujaa. Läppä komppi ja teho putki. Ja oikein säädetty kaasari. Koko vaikus aina se on täysillä. Kuuntele kuinka tää huutaa. Mä huudan lujempaa kuin tää mopo. Kyllä sillä pystyy vielä ajaa, vaan lähempänä kaasta. Me mennään nyt Jukka, niin kävi miten kävi, niin me lähdetään tuosta niin lujaa kuin lähtee ja katsotaan sitten miten käy ja jos tarvitsee soittaa jotain piipa-autoa, niin se on sen ajan murhe. Kenellä on puhelin lähdössä? Mulla on tuo. Näitsellä voi olla hyvät mustelmat. Mitä kuuluu? Kaikki mitä lujaa puhutaan. Mitäs me vielä keksittäis? Meillä on mopo. Pistää toisen molempiin jalkoihin ja sitten ajaa mopo. Nyt se menee kohti jo! Sattuuko? Tyhmyydellä ei oo raja. Lähti sanoa varsinaisessa merkityksessä jalat alla. Vähän se meni järkyttävästi. Pakko nähdä vielä uudestaan. Jatka vaan seisoo pellossa. Ei vitsi, kunnon taittaa! Tuo tyyli puhdas se kaikki, ei vitsi! Moro! Zimbabwe! Zimbabwe! Ei väärän puole! Zimbabwe! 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 Zimbabwe!